Mun sanaksi tälle viikolle valikoituu pirteä. Se on sellainen sana, mikä ei varmaan ensimmäisenä tule mieleen suomalaista luonteen maisemaa kuvatessa. Mutta fiiliksen tapauksessa sanaa voi mun mielestä lähestyä ainakin kolmelta kantilta, joista ensimmäinen on itse yrittäjät, eli Siiri ja Tiikku. Ja heistä kyllä toi pirteys paistaa niin vastaanotossa kuin tunneillakin. Ja itse kun on kunnia tuntea heidät molemmat myös työn ulkopuolella, niin voi sanoa, että tuo pirteys on kyllä hyvin ylitsevuotavaa myös siellä ja hyvin jatkuvaa ja hyvin aitoa. Ja sitten tällainen pirteys, niin sehän on kyllä sillä lailla, varmaan moni asiakkaista voi olla samaa mieltä, että se on myös hyvin tarttuvaa. No toinen kulma, josta lähestyä voisi olla yleisesti liikunnasta saatava pirteys, joka ainakin itselle ja varmaan moni muu voi olla samaa mieltä siitä, että joskus on tosi hankala se lähteminen johonkin tunnille tai liikkumaan, mutta sitten sen tunnin jälkeen on ihan eri lailla energinen olo ja saa aikaiseksi asioita. Ja sitten kolmanneksi, mutta ei vähäisimpänä, niin pirteästä tulee mieleen nämä fiiliksen uudet tilat, tämän valoisa sali ja kaikki värimaailma, mitä täällä on. Niin mun mielestä näitä voi ihan hyvällä omalla tunnolla sanalla pirteä.